suussa ja toinen seikka kylkimättä, joten poika hoitaa isänsä työtä. Tässä ei tule. Siinä hypättiin yhden vaatteen läpi. Tähän tehtävään saadaan lisää vaihteluutta, ehkä myös vaativuuttakin, kun lisätään vaatteiden lukumäärää. Kannattaa päästä menomaan ykköllä, meillä on harjoitelleet kumpikin vedestä, lievisekä Be good if you get through that one. ja tehtävä mestari on yllätys. Especially that high as well. Evertti, joka hyppää tehtävän kaikkein Oh, I see. It's coming with the basketball. It's one clever golf in that one.